tiedättekö sen kaveri, joka pelaa NRiin ihan lasit huurussa ja haluaa saada pakkoja ja hyviä palkintoja? No se on minä. My name is Mr. Campfire. Morjesta, morjesta. Voitaisiin tähän väliin käydä yksi tällään 200 tonnin pakkaa avaamassa. Täällä on 100% yli 83-86 ja siitä ylöspäin 57, 90 plus 33% 9,2 yli 95. Käydään sellainen nappaamassa 95 plussa täältä. Uusi koken tahto. Ensimmäinen kortti Elias Pettersson 84, Trevor Zegras, Taylor Hayes ja Janko Varra. Ja nyt kun lyötiin tällaista pöytää ekalla kiekalla, niin olikohan tämä sitten tässä. Linus Söderström, Jeff Petry, William Nylander ja Kyle Connor. Siitäkin olisi ollut vähän parempaa korttia, mutta mennään nyt tällä. Kierros numero 3, Darcy Kemper, Theodore Samuelson ja Ryan Pulock. Voisin ottaa yhden sellaisen 90-sen eventtikortin ja niitä nousevia. Kiitos. Kierros numero 4. Scott Lawton, Ronekki, Kentseli ja Verheekki. Hyvältä vaikuttaa taas. Ja kierros numero 5. Huberdö, Brady Kasakki, Jordan Kyrou ja siihen sitten Laura Kluge. Eli 88. Ei näin. No, pinkki sanot oikein, mutta että saatiin jo yksi tällainen eilenkin. Ja, joo. Very good, not. Ei voi mitään. Mutta käydäpä avaas toinen. Surprise. Siitä sitten. Näin tää taas menee. Laitat pelikoneeseen femmaan ja laitat seuraavaksi kympin, mitä saa hommat takaisin. Blake Wheeler, Troy Terry ja Matt Duchene. Run number dos. Matias E3, Brock Besser, John Carlson ja Sam Reinhardt. Oi voi. Kierros numero 3. Devon Taves, Philip Donald, DJ Brody ja Vasi. Joopa joo. Ja kierros numero 4. Philip Forsberg, Roslovic, Brad Marsand ja siihen sitten Grislik. Ja sitten viimeistä kierrosta pöytää. Erittäin vahva ollut taas tää. Despiers, Megan Keller, Sidney Crosby ja siihen sitten loppuu William Nylander. Tuu haloo ja halleluja. Joo. Sellaista. No, ei mitään. Panokset kovenee. Taas mennä. Samuel Girard, Buznevic, Mark Stone ja Monahani. Siitäkin olisi ollut vähän eventtikorttia, mutta ei maistu nyt. Kierros numero 2, Fredrik Andersen, Korpisalo, Pulään ja Hanifiin. Siitäkin olisi ollut vähän muuta korttia tarjolla, mutta nope. Kierros numero 3, Ovechkin, Laura Kue, Justin Falk ja Megan Kelleri. Ja sitten 4. kierros, Ambrose,
Durtsi, Valtteri Kemiläinen ja Carpenter. Joopa joo. Ja sitten viimeistä kierrosta pöytää. 600 tonnia mennyt ja 88 paras. Svetsni Dauti, sieltä sitten Liila ja se on yllättäen Hiirikoski ja sieltä sitten Kendall Coini. El Captain. Katsotaan, minkälainen tämä nyt on tämä kortti. Onko järkeä vaihtaa siihen? Pitää verrata sitten niitä tuossa noin, mutta että, tota, eipä nyt kyllä omiin saada vieläkään takaisin. Mutta hei, kuitenkin yli 90 jo. Et jotain positiivista sentään. Ja kaksi Liilaa. Ja jotta saatais loputkin rahat käytettyä, niin let's go. Logan Thompson. Mä haluan nyt yhden sellaisen evettikortin. Hanifin, Chiba ja Markström. Kierros numero 2. Cam Talbot. Blake Coleman. Segras jälleen. Ja Eetu Luostarinen. Joo, joo. Hyvin menee, mutta menkööt. Kierros numero 3. Kevin Hayes, Abby Levi, Panarin ja Raakkeli. Sitten jälleen Blake Wheeleri, Jesper Bratt, Brady Kasak jälleen ja Okpouso. Ja kierros numero 5. Nyt ei ahe, come on. Moritz Seider, Morgan Riley, Spooner ja siihen sitten loppuu. John Tavares. Ei juman kautta. No, ei. Sinne 800 tonnia. Ihan perus. Ihan perus EA-skämmi. Joo. Kai se on sitten itse tehtävä. Ja sitten EA. Yhtä asiaa pyydän. Ei Islandersia, Capitalsia tai Losia. Muuten anna mitä tykkäät. Let's go. Tai no, älä anna veskaakaan. Ei nyt vaadita ihan liikaa. Nyt älä anna noita. Käy. No eipä tää mikään kummonen kortti ole, mutta jos tää nyt tosta kahdeksalkin esimerkiksi nousee, niin sit se alkaa olemaan ihan ok neloskentän laituri. Thank you. Kaikki pitää ihan itse tehdä, perkele. Sitten otetaan tähän videon loppuun vielä 500 tonnin pakka. Ja tähän nyt saatiin livestä ihan prediktiin, tehdään tämä nimittäin livessä, niin 83-85 kortti 7% veikannut, 86-3% veikannut, 87-89 44%, 99-28% 93-95 25%, 96 ja siitä ylöspäin 12% ja MSPtä veikannut 0,04%. Let's go. 83 nimittäin tulee varmasti. Aloitetaan Oliver Björkstrandilla, Martin Nekoč, Chabot ja sitten siihen Alex Takki, tämän täydellisen ekan kerroksen, lopettaa kierros numero 2. Schultz, Dawson Mercer, Happy Rogue ja sieltä 83 huikee, Erik Sernakki. Kyllä on hyvin alkanut taas tää. Ai että. Kierros numero 3. Chris Letang. Siitäkin se on vähän erilaiset kortti vissiin. Laine, Alex Killorn ja Happy Murphy. Eli meillä on 3 kierrosta takana ja 83 on tällä hetkellä paras kortti. Hell fucking yeah. Ja kierros numero 4. Barabanov, Larocque. Samuel Harvi ja siihen sitten Aiden Hilli, että vittu paranee vaan.
Ja sitten kierros numero 5. Täältä sitten kaikki yli 83. Sieltä siis Drew Doughty, Slavin, Tiba. Hyvät naiset ja herrat, älkää ostako näitä pakkoja. Haistappa EA nyt taas sit pitkään vittu. Halo ja halleluja. EA Sports, not in the game.